No, mun on Karasho Holmus ja Pachil Tsehtsilahia ja muslia Kuektemana ja Kuektemana ei määrät. Ja tuonne Pajasat on tähpä Karasho Markan. Mun on Markan Tjuka munkalla. No. No muuta heidät. Mulla oli Pajasat. No mistä kalli huipeille mihan tohtamme puokka. No että mistä kalli huipeille oktavuotta ja munnikin tompeljoiden paiskirkku. Tienpäin joo, sattiin Pajas. Ja te toppelekkivis estön stuokan saajia ja... Joo, missä leke hui. Aina hätäällä mitä nu Oulusta, että maana toppe. Ja missä ei jämsluhpule min talvetukkuratan satti. Ja kiesi millä me miehtämarkkana. Mä kun muistelit muomistuovaimet. No muistelta. No den jämsluhpusta pelimistä, että kos millä me tjerastat. Ja missä ei tuolla ja plaata. Tiedätkö millä huikalja. Ja saava, mutta saavahan heidän puokkaju. Tuo oli liikalle, tuo oli stuhka jo kats ja plaataman ja mit tjerastatamme. Mutta tässä ei maittai, min päätnemä lohke mikki, että minä huatsu manga kuuda. Tänä huatsu toppe den jämsluhpalde. Tämä oli raafi, ei ole muita mä toppe. No ja vielä musta jänte, musta kuaskia sekä optimaana. No ja det muhtin det millä me stuokmaana tokko. Ja vielä toppe maana minun teen aikillekin koikkaa puokkajun. Ja äilän kuulukaa, mutta tuoda leijä voittaat. Teille min maana tokko Pajas. Ja det åkte mille vähän unnikkomi. No den alla sekin vuotta. Nuppe kaamma vuotta. No ja tiimalla jo laavui kuhta. No täällä mi olles farta vuolustan lohka. Aina mi alkan vatsi. Olles farta ja da hetju reppuda. Da gaama. Da tuli jo vas lähpian gaama. Da viesti ja mi puokvuulus. Mutta det kalk veg fastan gaama. Fedin puokka manna tokko veg tan gaama. Anta hiduasta oktu. An jämsluhpeli vähän isurasten många goda. No mä olin tähi isurasta. No min barn har muuten tepe miakak. Många goda miavatju. Ajaa. No, da kallik tepe da kallik grafis bäst. No toppeli kirkkokäinen. No kirkkokäinen leijä. Den leijä jämsluhpu. Mihan gått med jämsluhpu. Tarukil och svenska back. No mä astun på niitä svenskipakken. Tankalin det fettla suefelatstop. Mutta den miskali där jämsluhpu eli saamikielellä. Misleke kun mistuomme teleke tarukelhalli ja saamikelhalli. Ja kun mistuomme tei tarukelhalli, te millä on svenska backen. Ja saamikelhalli där jämsluhpu. Mutta vidalle jo svenskipakken. Joo, tällä. Mutta huijoulu, muistan, mihan tjerastartaimme tuli plaaten. Ja ei puokkainen, no, alla nuoli, saavahan letse. Nyt miten ne. Ja takea saavahan, det teki nubbai loikat. Näitä vuorolla ei tjerastit. No det lemmistukkaranta satt i dälvt. Ja då kom i dåmaimet. Många skolor. No på gäst. No gäst lävimme den politi och röver. Ja tällä opamark, mutta ifall nuppele saldimonot. Millä me tompel kirkkobel. Ja erinomas kode semjus, tälle läimme den stuokat. Ja lävi isurassa, ja aksli besnik den bissu. Den har kai muodossa. Ja kats bissu. Ja mun muistan, että lävi saat nu isurassa, että mun lävi roktuman insottuesta. Ja puhumaan leikki meiltä, mä leikki tien paljon. No, tälle. No mihin lävi joudu isurassa? Mutta kun sen johti tälle bahtsun.
vaikka jos se on tässä ehkä muodapissum, mutta tässä ei aina säyn ja fahka iiristi ja bara lekin pallan päähän säynäismaita. No. No lekko iälä lekään estun stuokkama vai lävi? Joo, det är den där inte blir kaffe. Det är dålig kaffe här uppe. Ja det är huilaakamia. Hitta blir det muu ahtisessa. No ja det lävit hiejat uppe. No hamma piden tämän. No miekon me aikut hiejastallat. Tälle milakalla paala ja väntsi tokko. Ja jälleen kohta kaunta neitä, mutta musta neitä ja mutta ei kaunta mieti vähän. Takalla oli ketä. Äitä on nuolusta kaunta hienospäri neitä. No ja riittää vielä kaffea ei mannut. Ja det tjockat upp en bärteluhti. Ja ahkulle huilekkär. Muhti niitä haattiin mycket där brosa ja choklad. Mutta ei voi hevi. Tämä oli viipaski ja vuot hyökkäväivä okko. Mutta vielä ei moitteiden den maimiläimettä stuokat. Tekee melvältsit? No melvältsit. Näkö minä vain ei ole solmaa lähtit. No tätä lei hui. Ja erästuokkamaan on missä läpi kirjat, te laddat. Det är inte raakarit. Enten faarnassa tai hemainummi koulutusta ja det laddade alla. Ja han leke getti ja muistan että piikaiti pote getti vielä. Musta niminen nu raiskas kom ju på att då för jag inte på chilhorin ja bälkad kom på att rokta. No, i alla lantali just många suori. Ei alla nuolu, voi ralli ollut mujun ja piksa hällä nuolu. Ei vähän piksa kalakasemi jo, että ei raiskuna. Eli nämä ei päästä tuoktiepä miehtä? Miehtä, juoksais. Ja det läimme man että toko jämsluhpalle. Det läimme man että kooskai ofta den kooskai vältst täällä ruukoskai tuolla muu. No, koska pomnajun. Ja det blir fjällalla tuotsut. Ja det tuolla muu koska, tuolla tuu koska, tälle missä kampana musiikki. Ja leimmis. Ja det den järmäimi lämmet uppe, det lämmet arjepäivät. Ja muu jäni luoi rannatte. Ehkä tiedä ruumassa teivät, ja alkoi vettä seipi. Tämän alkoi vettä teivät. Tallida massa, tälle kahta vuotta. Den seipi, den Aadista monna naa, että mitä ei vanha kuassia. Mutta rivata tarvitse mihin aika piinniitä. No jälleen mas. Miehtan jäämistä luhpu, oukukin sama lievri ja vielä vähän joku baajas. Nehti vallan kutsaya? Ei tallan kutsata. Ei tallan kutsata, että lämpöiden taktira vapanassia. Tämä hiljan Porque päädyi rompel, iskulaspel. Ei rampel, ei kullun kuassi, että kuopsilla tappi rampel taktira. Ja. Napa jelkat? Det ei jelkakke. Millä mihki oli mi deppenu rafistukkurat. Ei kuassi min mä lokatu befarruas deppillä kuopsilla. Kulluni kuassi. Mutta on näkälä aina kuopsilalle unninjo. Joo, tälle den Edvin Kemi rohki ja Nurmu Jonna. Tähän välttämättä ja kuopsen ja det vukte min karan ja muahti han i politia. Vukte min karan siihen kuopsa. Ja nämä ei pamuun, mutta kramputa tolli. Jökkaat alkaa vihkle hevre maksi, jos ei kuainitan kuopsa. No, mutta tienin hirma ruuda. No. Joo. Ja det är ju att coacha fjärran man sportet att Nurmu Jonna luettetaan ja. No, joo, därför. No. No miet tällä ei militä pahuuden. Mun itse mili doppe miasta. Mun ekin hinta mun on vuodesta. Linda mun jobbon erodan. Että coacha både min garage ja mukte traktorin dokko ja lohkadeke dokko. No. No makkara ei ainita koiva. No storista Kalle. Yrma storis. Ja den annat Edvin han har orrodalle det kom min kranja.
No te on heivi huipuudessa, tieku bukti, tien ratsa. No la oira väl firan att den äike estön markan chiukaja. Markan chiukaja. Joo, tälle era firan hatte, eli hirmahuolun ja kähtseli kilja käyrä ja kilja. Ja muuten kamppa puolella tammut siellä läikka. No ja tuolla ja teuske niitä tuolla samalla kautta. Ja den kun appiidesat temi veitsellä tei stora viljaj vähki. No että takkalle huijamma kamppa. No. No man aldrig det sähtele kamppa. No ka sahtava kun mä mihan den tikku mekin den nada kiili rikkis ja kiiljan rikkis ja de on käynyt nadi ahti ja makkada ahti lekke ja tiedä de tikkuimet. Ja mun muistan tälle mun lävin såntman että paljon samvirklaasle meijeriidekkäät koska melkiosti ja ka Spanjan mannat toko. Ja mun lävin mannattiin ja sätti muuten ja Spanjan ja ruudavel. Naha, mutta muupa taas, että kaskuda märki roktele oktamian falla. Ja mun lävin toko den tälle Isak Hansen, mikä otsimme prinsessat. Ja då var det kaskaviepä, mun lävin toko viektä ikätsei. Ja ilani kuassiemasta musta suhta meillekin otsun ruoftulta samvirklasen ja puolella mun on toudun tämän kantan teppä kasku. No että taas leihuu joulu ja ta hinnahat niitä ja niitä niin tuolla. No toudun puokat. No suhta teit kui tälle aipäivä. Ja missä muistan nupäpäivä. Att hiljankalla totalla just tälle ja tätä kaltsielkä muuten kalliitsu kampaa aaluhiileppä. Mutta tätä hiida tätä kaltsielkä ja fastuavaimet. Tässä on suhta emme fast manuaalta. Napalat skolavait den äike makka dahi. Dahle ofta lakelle mihan leimme talomana i klass. Ja doppellekke sikke den riuku ja daatsin maana ja den ja Miikelle saamme maanat. Ja dahilan bohevi nu hirmapuille maankas chultu ehkä da näikke. Käy kun lei saamikielä vuotskielä pohti skuulia ei hadtalan de uapäin. Ajallan chulpi ei tani chultungolla chulpi mutta tani kun da hajattalla. Ja. No ja le mangin ja att nahtunas chultun. Damman oli aipslossa. Så att det kuktivat vuotslökkä. Ja niin. No. Ja tani kun kieleillä. Men vad stund där revta jätte härliga saamekierä halla med jopi skola. No dakalle mun ei muista, että miikieltä hallamme saamikielä hallamisten tää. Mutta tätä ei talkeella den lyhkäs. Mutta missä ei okta uopäitsi maata daatsa normaalit hönnesen. Tällä habe mun ja okta jäädä mun lyhkäs, että mä jälkeen saamikielinen äpsä den Margrethe Vik. Tili mistä lohkan. Ja mä oon jo saamikieli lohkan. Ja niin. No. Nyt te piässä nikin. No, takkalle den. Mutta ne ei enää puhua päikkistä. Mutta takkalle, missä ihan mei 3 alkuja i skoulassa. No te takkal tahtui no, että saamikieli aitso. Ja det vet jag mukaan den muistlinen skoulasta. Mihan läimme tällekään, joka tuo batsemanai, täynnä sierra ja mille den talomana i klass. Ja det lade melkira eikä mille on dålig skolas. Det kunne da rätta. Naha, det bolla kampen. Tälle jamma kampen den 3 minuter. Ja tälle talvet.
täällä muuta choklina sitten ja kuku ja ajattelin vatmaan ei toku nuppella. Den räikki nuppella. Det är olika unna fiskar because millä me melki veitstä. Inte nattabel. No ja det mutta mullekin den muuta chokla pitän kiedkivel toku ja atstan. Ja dan on niin oapäitsi. Ja se chali meillä toku. Den ahtse ja näin. No ja mun olikin manna toku. Ja mun olikin manna vaat kuitenkin äks toku oapäitsilusa. No ja mä jahtsin päätsileimme tälle. Naha, mä puolimme. Mulla on mun kalli, mun pehti mun ilparkan. Vaikka mun tihtiin, että mun lämparkan. No ja mutta huopäitsi, mitä että no se on tällä jääkän tuonne tienparkan. Ja, mutta tämä oli hirma tehdä, kun lekin parkan. Ja niin missä mun sanotaan pattimään ei klassana huijolu. Muut meillä ihan vilpeille. Ja muhti niin mun saatiin toukko pattimään ei päälle. Te huskattiin vasta talumaan ei toukko lekin doipäin. Niin hän tälle voi skoulassa. Jaa. Mutta olikin vähän niillä pattimään ja talumaan ei koskaan. Joo, det lägg. Det kalle. No masta puoliin. No det var det kun ei siddi juun pattimään ei klassa ja talumaan ei klassa. No. Ja det är hui mankas mies vaikka oli same tuosta ja same kielä rohtus. Mutta peri talustetje. No. Tällä ei talukella klassa hake alke talukella. Ja manga mai mujutsin alkusti, että kalla seivariukuja taas. Mutta tämä häljäntä. Muu folkki. Tällä ei me hädekään kamppadalle ja no ja musannekin huijolu internatsoru muu folkki. Ja det lävit taas tuonilla vara kuullantaan, kun mulla on finna hiermin aika tonta tjääväl. Jaha. Det ja, det ladan an husmurjata ki aiku velikit den lavada kun etsolmuilusa iastit. Ja det oli klokka ja. Ja mulla on fin teetön armel ki tällä aiku lokka ja minkäts. No ja. No. Eli jo siellä tuoppala. No, le boktit mie ja lä. No. No, det är så nere äikki. Joo, det är en bohtinen hirmak kaada kamppotteko. Ja mun on saattiin mun jätnihanne den datan järstudju ja gaafti, mutta on saattiin vähän vuotsklassvält gaaftiima ja tällä on nuhyrmavit talumana klass gaafti. Mä lemme muatska päätsimme gaafti. Jaa. No, mutta patjamaana kallavikin gaafti. Joo, dakkalla toppkali dohkalas, mutta tuo piljankat. Jaa. No mä käyn piksat kallikin toppe. No riukupiksat. No mitä oli muuta? No, det är muuta. Mun muistan den sträckpost. Aips chauka sträcka väl välkväl tekee kumme. Ja aips ja kai den tei puuse hakai hirma tekee nyölkas tampiuvun. Jaa. No ja vielä kun ai välillä boblipitsat. Missä ne kapadin pust. Kapadin pust. Ja det ullupus ei vältä. Ja mikä huorimet tompeljoa. Mikä me rastiltiin joo ja tällä hallekin jäljellä puolusgrada. No novemberiskita marsaman. No. Ja kaikilla on boblijakka. Tähän on vastaat. Tämä oli idäkkä stoffajakka ja ullupäitä on vältä. No, nämä on muistan huipuusko. Munin kertan ullu, mutta pakko oli sokkilta niin läpikset. No joo. Ja ullulla puolella puolesta. Joo. Ja tämä oli härra tilli, kun boblipikset te pohta. No kasta pohta. No, muistan mun otsun tjuuks aali boblijakka oli suomas kärjesnjaks ostijupa. Tämä oli no mäimme finnis. No. No på vahtalla lävikki mikä joula äärepävierukin. Joo,
Tällä DSFs. Det juoke juovla i raka dekka joulupäätsä festa. Ja dokku mi maanamme ja rammi illu deimi hyrmai tokku pääsät. Ja tälle itellä numma väl, tälle unnapuusille sakki ebelsinja ja karamella ja mihan leimet nuut uhtavasti tienoitsumi ja joulupäätsä pidä joudusta. Ja mun muistan tälle okti musta vetti vielä. Ja niin kuin saatiin kaikki tekään kelkkämin tokku. Ja det puhuimme, että teessä pitää hirma plähkät. Det tjöjtön plähkäs, että tali lohpi, det hisati joulupätsä tuolut. Kun täällä ilja lohpi täällä pulio joudus. Olemme niin lohpi tjahkan. Ja kun täällä ei viekkaa väivi, kun minä pesän tälle juoblai. No. Man bor i Sundalektalle. No mun niin jäkmänä skolijälkeen. Mutta det är vidare massa stunder dit här igen ja massa niin. Da jo illu ei mit hirmadit och ja da lemmi jo den annan skolijälkeen. Det lera kom i skoli, den han ikke skoblasko det juola luopämät. Napa det juolasta allu ja juola niikä ja lävikko takalle tänäkin. Joo. Miskalle anjat mille me teemme Marokkanissa ja ahtipäällä olemut. Toppeleke hui olo tekär nuora vähän parassa kaamtot. Ja taas liikkuekin hirveä. Nyt mistä juovlasta allu yökki juovla. Ja mun muistan, että lähde dammuts isuras. Kun te puhuta juovlaruotta, te miettuasta, mi hägä ni tjulas. Den baby tässä on äktelen, mi borada ja det skenkai, alla nåluskenk, vähän skenkat. Ja när det joulustalla puhuta. När det lei mun jaka mullekin viekapuolis ouda kun mi fuomasemme, että det hiljat. Kun lei musta ahtisopta vilpäällä apodi ja det man ei lokti ja nuola ei joula teirukspikti. Nuola ei tokku ja mi kaavnamme toppeda. Te iljansat. Te iljansat. Ala hilja. Mutta tälle joulupäässä muistan, ja tälle ei ruoftusraakadu vumpuat. Ja tällä kallu asti, ne juovka, alkusekin muistan ei kentällä juovka. No. No mä näikäli lähipä hälikin. Siinä hi juovlaida ja niin rahkan. Ja niillä vielä päiväudella, taku ihku. No joo. I takkalla nouta. Ja ne tuji kahpili po. Olo muita lapta, tänne ei kahpi kuorui. Tätä on kuoruikin, että joularuohta ei kahpi. Ja täällä oli rahkani jo oktobermaan. No ei täällä hiljan. Ja i tällä on olo mujun, tätä hiljan kanssa. Ja täällä ei tätä pohtsuperu, kun minä jolle ja luomana. Tietyllä saa hieränen. Ja Ebelsin kanssa läpi Suomessa vinna vastimin. I Ebelsin, mutta Ebelkassa, kun täällä oli nun jalkalle tietä läpi. Aja. No koska härikin pinneköttäjiä tekkäri? No täällä många mullekin joulesomsko det. No, täällä oli pohtsuperu tällä. Säysiuvun peru. Det är ju som nu energian. No, mun jakkan tappeli energia. No, ja soitkol tajungein siivihatta tällekin jäädä. Mutta tämä ei mun touten tälle pohtsuperkulla tälle. Chalpelumna sistia. Nappa skienkat. No skienkat häljänkal nuolu. Tätiin ei ollut minä ruuta. Tällä hiljankal äktänä skienkat. Mutta millään me haitju tei svartperkuorta. Tei kuort. Mutta me afkin niille jammussa ei tolli puhut. Lämmin skihpäri on aina tjäntäliu jälpi. Spela hiljan då? Ei siihen. Spela monne puhut olli. Det kallar tari vaivi. No, tari vaivi. Det är japun tjekka, kun tuohon niin raamatille spelat. No joo. No, tätä hii. Ajalla nu Oulu skienka tälle kalle. Ja nu mi tätä lietsä rahkaleipä majalde. Mun ja tekkä vävä sienka ja tohka voomna ja tekkäräts. Ja kaamta kohti muninkalti muistamaan, että
Mun fätinga lofta väl muistelisi. No. Tällä on mille de kiessikkulla bahkaan. Tappeli bahkaa. Mun ei muista, että mä saan kalma kiesit. Ja vemi ormet nuppel joo. Just det kun miorru. Tiekku leidäkkä, kun lävi holmu oli kitten kuolik kalasit. Mutta täällä on paljon kuin misman aipspiirra, saltil ja de dompel. Det miläimme välti ja den siikalta oivalla puhkani ja vuotella rasta joo nuppella. Ja vielä läimme paljon ja mus miettan täällä ohara mukani tuosta siihen paljon täällä. Täällä liian niin vihkeä, ampo mannat. Siikalta oivalla ja... Niillä hinjoiskanke. Niillä hinjoiskanke. No. Näemmekö Oulussa tällainen kaalasen? Joo. Mihän luoppamme maana vuojalit, kun den vuotja, kun lemmin toppe den kaalasemmin toppe. Elikö Ollis olomut na huotti? Ollis olomut. Ja den lävi på att det håller som det värma på det porramusan tohku. Ani mihän pieni odumme toppe. Ja lävi pukti porramusin porada toppe ja vai kuki. Ja. Mutta löytyy mest Venäjälle mäkipitsi. No, just det fall. No. No mun muista mun mä kan lävi på porramusan. On että miosta rokt voilik porravit. Ne lei. No joo, tällä ei nisat ämpö. No. Just du säljät. No. Fjärran. Fjärran kan bara livs ju muita.